Mä aloitin aika nuorena ja lukioikään mennessä, niin siitä olikin tullut aikamoinen tapa. Ja se ongelma tänäkin päivänä, 18 vuotta sen jälkeen, niin on se, että mä en oikein vieläkään näe sitä huonona asiana, siis suoranaisesti itselleni, että koska nämä terveysvaikutukset ei ole vielä mulle tullut, niin mun on tosi vaikea keksiä syytä lopettaa. Että se lopettaminen on aina ollut sellainen lupaus jollekin muulle kuin itselleni. Kyllähän se, että saa lapsia, niin se muuttaa aika paljon asioita. Ennen mietti omaa turvallisuutta sen takia, että oli itsesuojeluvaisto, ettei tee mitään tyhmää, kun se sattuu. Niin sit kun on saanut lapsia, niin sitten se itsesuojeluvaisto muuttuu sellaiseksi, että sitä tekee turvallisemmin asioita, jotta pääsee kotiin, jotta ne lapset ei ole ilman isää tai vanhempaa. Ja oishan se ihan hyvä, jos sanotaan ei sitten lapset joutuisi käymään syöpäosastolla katsomassa. Mä odotan innolla sitä, että saan tavata Jäpin. Hän on 2 lapsen isä, joka selvästi jollakin tasolla on kyllä päättänyt lopettaa tupakoinnin. Mutta se, että miten selkeä se hänen mielikuvansa on ja toisaalta miten vahvat hänen motiivinsa on, niin niitä lähdetään nyt sitten selvittämään. No niin, terve. Moi. Tervetuloa. Sisälle vaan. Kiitos. Ajatus lopettamisesta, se ei ole semmoinen, mä en usko, ettei musta ole siihen. Mä uskon, että mulla on varmasti tarpeeksi halua, mutta sitten tähän asti on ollut se just se motiivi, se selkeä motiivin puute, että se on se. Me lähdetään noita juttuja just itse asiassa etsimään, löytyykö joku semmoinen selkeä, vahva energia, joka kertoo sulle, että nyt hei. Niin. Lähdetään juttelemaan tosta itse asiassa tarkemmin. Otetaan vähän kahvia. Yes. Siis mun mielestä lapsia pitää suojella. Kaikelta pahalta ja negatiiviselta. Ja jos ei se oma vanhempi pysty sitä tekemään sen tupakan verran, niin miten se pystyy sit suojelemaan sitä miltään muultakaan. Et kyllä mä koitan luoda sille lapselle sen ympäristön, missä sen on hyvä olla ja elää. Ja jos mä pystyn edesauttaa sitä, että mä en polta himassa tai niiden läsnä ollessa, niin se olisi mun mielestä hyvä. Koska siinä vaiheessa, kun lapset on tarpeeksi vanhoja, niin kyllähän ne nyt sitten ymmärtää, että tupakoinko mä vai en. Aivan. Ja se, että jos mä pystyn niille sanomaan 16, kun ne on 16 ja ne haluaa vetää spaddua, niin mä voin sanoa niille, että hei, mä poltin 20 vuotta ja nyt en polta enää, niin sitten mä voin puhua kokemuksesta niille. Miten nopeasti sä haluaisit, miten jyrkästi sä haluaisit nyt sitten lopettaa? Tästä eteenpäin niin maks 5 päivässä ja sitten... Minkä verran? Siis eli viikon ajan vai 2 vai 3 vuotta? Sitä on vaikea sanoa, niin. Mutta se sanotaan mikä päivä nyt on tiistai, niin ensi viikon tiistaihin mennessä, tai tiistaihin, niin sitten ensi viikon tiistaina tiputtaa sen 3 päivässä ja sitten tiputtaa sen 1 päivässä ja sitten pitäisi olla jo nollassa. Niin. Sitten tietysti on olemassa se erittäin petollinen asia, että jokainen meistä ihmisolennoista haluaa käytännössä lukemattoman määrän asioita joka sekunti. Ja monet niistä on ristiriidassa. Mä esimerkiksi haluan sekä olla kotona syömässä suklaata ja katsomassa TVtä pehmeällä sohvalla, mutta mä haluan myös saavuttaa timmin lihaksikkaan kehon. Ja nämä kun on vaan nyt ristiriidassa, niin silloin pitää tehdä valintoja. Ja nyt, jotta sitten kun on tehnyt valinnan, että minä lopetan tupakoinnin, mä olen savuton, niin sen päätöksen tueksi pitää pystyä tehdä mahdollisimman monta sen puolesta puhuvaa positiivista päätöstä. Lopetan siksi, että nyt olen ottamatta tämänkin röökin siksi, että. Mä annan sulle tässä nyt tällaisen vihon, työkirjan, ja siinä voit ylläpitää eri tärkeitä ajatuksia, jotka liittyy nyt tähän projektiin, jotka auttaa sua nyt päästään maaliin. Ja eka asia, jonka mä haluan tuoda esille tässä on se, että on hirveän tärkeää, että sä pystyt itsellesi rehellisesti hahmottamaan sen, että mitkä on ne kaikki positiiviset, upeat, hienot asiat, jotka sä saavutat silloin,
kun sä olet savuton. Ja toisaalta, mitkä on ne kaikki sellaiset ikävyydet, jotka sä vältät, kun sä oot lopettanut tupakoinnin. Ja tää on yksi sellainen aukeama, jossa voit näitä ylläpitää ja tehdä yhä täydellisimmän listan molemmilla puolilla, joka antaa sulle sellaisen kokonaiskuvan, että mitä ja miksi sä oot oikeastaan nyt tässä tekemässä. Jäppi saattaa hyvinkin onnistua pääsemään savuttomaksi. Hänellä on paljon vahvoja tunteita, jotka puhuu sen puolesta, että hän todellakin pääsisi nyt irti tupakasta. Mutta nyt on työtä ennen kaikkea siinä ajatuksen kirkastamisessa ja kiteyttämisessä vielä, ja sitä lähdetään nyt sitten työstämään. No siis ihan kokonaisuudessaan hyvä fiilis, mutta kyllä tuossa tulee aika varmaan siis haasteita vastaan, ja onhan tämä se haasteellinen projekti, mutta kyllä mä uskon, että me siitä selvitään tavallaan tai toisella.